minkälainen ongelmia tai minkälainen vaikeuksia ja haasteita sä olet kokenut ja niin lapsiperheen? No, varmaan suurin ongelma, jos täällä jotakin hörhöjä pyörii näissä puistoissa. Että se on ainut oikeastaan, mikä on niinku huolestuttanut ehkä pikkusen. Että ei täällä nyt ongelma ole, mutta ei täällä törmää noihin sellaisia ihmisiä, ketkä nyt ei välttämättä tänne puistoihin kuulu. Kuulu, joo. Ja ei välttämättä niinku lapsi mukana. Joo, ei todellakaan. Joo. Et siellä on pussissa muita kuin lapsia sitten. Okei. Kaljaa ja tämmöistä. Mutta ei se nyt ongelma täällä on, mutta välillä tapaa. Joo. Millä tavalla voidaan niinku puututtaa? No ei siinä muuta kuin ukot pois täältä. Et jos ei täällä olla niinku leikkimässä, niin ei tänne. Se, että kyllä täällä muutkin voi istua, mutta sitten jos rypätään ja rellestetään, niin se ei oikein kuulu tällaiseen. Joo. Tää oikeasti liittyhän niinku turvallisuuslaki. No joo, siihen kyllä oikeastaan. Joo. Se turvallisuuslaki. Kyllä. Okei. Ja niin onko itse asiassa esimerkiksi tapahtunut sulle tai... No ei, siis oon mä joskus täällä nähnyt ja sillä lailla vähän ärsyttää, jos täällä huuetaan ja örvelletään, mutta ei se nyt, meitä nyt ole vielä haitannut, että poika on niin pienet, häntä nyt ei vielä semmoista kyllä kiinnostakaan. Joo. Ei se, mä en oo kokenut ongelmaksi, mutta joskus törmää. Niin kyllä, joo. Tää on huolestuttaa. No joo. Ehkä enemmän naispuolisille sitten, että ne saattaa kokea niin. Okei. Aivan. Tai sitten otetaan tämä myös. Ja mitäs mieltä olet koulun lopettaminen ja näitä? No tietysti meillä kävi hyvä tuuri isomman tytön kanssa, että hän pääsi pieneen kouluun ja siellä tehtiin remontti nyt ja parakeissa ne oli, mutta musta nämä pienet koulut on itsekin pienessä koulussa joskus ollut niin mukavia kouluja, että olisi niin alaluokat erikseen ja sitten vasta yläluokalla. Okei. Mä oon pienempien koulujen kannalla enemmän kuin näiden isojen. Joo. Eli olet sitä mieltä, että koulu on eri paikoissa? Joo. Sillä lailla alakoulu omassa ja yläkoulu omassa. Joo. Sitten kun niitä lopetellaan, niin silloinhan aina kasvaa koot näissä niissä kouluissa, mitä jää jäljelle. Mä en ole sen kannalla, että kannattaisi lopettaa. Joo, okei. Onko tää niinku koulujutun lisäksi mitä sellaisia, mitä olet kokenut esimerkiksi kuntapalvelut niin lapsiperheille ja näin poispäin? No ei, kyllä mun mielestä Lahdessa on ihan hyviä asioita. Ainakin tällaisten pienten napiaisten kanssa, että neuvolat enää toimii, hammaslääkärit eilen käytiin itse asiassa ja ei ole kyllä Okei, se on ihan loistava. Joo. Loistava. Mitäs päiväkodissa? Päiväkoti, joo. Meillä on 10 hoitopäivää pikkupoitsu kanssa, että ei sielläkään oikeastaan, että mä en ole nähnyt ongelmia, että meillä on mennyt aika hyvin. Luuletko, että esimerkiksi olisi hyvä, jos 4 lapsi per henkilö per hoitaja esimerkiksi ottaa? No joo, ehkä se tietysti, että oho, no niin, tuu vaan tänne. Ehkä se voisi tietysti olla sellainen, että vähemmän, että kyllähän yhdenkin kanssa itsellä on jo taistelemista tässä ja tuolla se taas viipottaa. Että se on mitä vähemmän tai mitä enemmän vähemmän lapsia per hoitaja, niin se on aina parempi. Se on aina parempi. Aikaa jää kuitenkin enemmän. Joo, okei.